Moro. Moro, Mini. Katoiks DC Privan? Joo, joo. Ai vittu. Huhu. Kui se aina menee tohon. Se aina meneekin tuohon. Mä en oikein ymmärtänyt, mikä siinä oli se. Aha. Vähän rakoilee. Mä en ihan ymmärtänyt, mikä siinä oli se homma juju, mutta tota. Mutta pidit kyllä. Ei hitto kyllä. Papa pi papa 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 papa. Ei. Kiitoksia. Kiitoksia. Mistäs nyt tulee? Mistäs nyt tulee? Mummilla ja Sofilla on ollut omaa riitaa hetken aikaa sitten. Sofi ja Kaapo sai idean, että he lähetään mummolle viesti, missä Sofi uhkaa asella. Ai niillä oli jotain riitaa, jaa. Okei. Hyvät pikku. Hyvä, että on jotain kiehneröintiäkin välillä, eikä pelkkää tota. Kaveraamista. Kaveroin, miten tukka. Okei. Okei, hyvä tieto. Tohon se sitten päättyy. No kiitos Jeki, ei tule mistään. Asioille, mihin asioille sunnuntaina? Ei sunnuntaina ollaan vai? Teputellaan ja ollaan ja otetaan ihan rauhaksi. Vai päättykö? Niin. Niin totta. Taitaa kyllä olla, että selvitellään vielä. Okei. Mä ostin tänään niinku lounaaks ton Riitan herkku senttipizzan, mikä meetwurstikinkku. Ja täytyy kyllä sanoa, että ei ollut kyllä mikään
mikään hirveän hyvä. Et kyllä ristorantit on niinku esimerkiksi parempi. Se kinkku ananas on hyvä. Onko niin semmonenkin? Riitaner. Eikö se ole riitanerkku? Vähän oli kyllä... Vähän... Jotain karvaa oli se. Mut nää pizzat, niin... Ai niillä on semmonen. On tää härmälääne. Sitten on tää kanapekoni. Hawaii. Se on varmaan toi Hawaii, mitä jeki tarkoittaa. Mut mä otin tän Super Sentti pizza, missä oli... Niin tää ei ollut kauhean hyvä. Jos on joku, missä on ananasta, niin... Niin sä et sit tiedä, että on mitään muuta kuin ananas. Mut mä en taas tiennyt, että on ananas. Mikäs siinä? Mikäpä siinä? Metripizza on kinkkuananas, okei. Okay. Sen mä oon joskus syönytkin, mutta sit on aikaa jonkin verran, et... B-pilotti tosta ja tollasta ja flight plan ja load. Eham lepa, eli... Europe Holland Amsterdam to... Tuu lepa, mistä se tulee. Palma de Mallorca on. File flight plan. Done. Hyvä. Sitten. AY1775. Ei. Nyt on kyllä ihan väärä. Nyt on kyllä ihan väärä tuo. Options. AOC. Simbrief. Ja haetaan uudestaan. Eli
AOC Impress. Beta request. No nyt näyttää oikeet KLM-722 Amsterdam to Palma. Ja flight plan. Mäkin on väärä. Katsotaan nyt korjata. Zero cost index 34, kyllä. Oho. Operational flight plan. Mistä mä supin on saanut? Sulla on lahjoitettu supi, toi on morokumottaja. Sulla on mestari Jyti lahjoitettu supi tuolla eilen. Holdo on lahjoittanut. Eli ship hold, Balvan de Mallorca, Amsterdam. Maximum takeaway 906 miles. Land fuel. Minun takeoff fuel 7242. Pitäis riittää, en nyt polta 2000 kiloa pelkällä taksiwaylla. Sitten flight plan. Juu, oikealta näyttää. Departure 24 via good to Sierra Yankee departure to Woody insert. User. No, ihan se saa olla siinä. Ja kuten huomaa, niin ihan perus. Aivan perussää Hollannille. Se voi kyllä loppua kohta, en tiedä. Vähän pilvipeite siellä, pikkasen aurinko irvistää, mutta ei kyllä tää. Laitetaan lastaan nyt sit noita laukkuja.
Completed. Payload. No, siellä ei nähdä mitään. Dames en heren, vanuit de cockpit een hele goede middag. Gezagvoerder, mijn naam is Egon Arbers. En namens de geheel van de KLM heet ik u van harte welkom aan boord van... Is kapitein kuulostaa ihan hengästyneeltä. Het schema vertrekt uit. We zijn nog niet geheel gereed. Het instappen is zo goed als klaar. De reden van kleine vertraging van nog een minuut of 5 tot 10 nodig te hebben voordat we hier kunnen vertrekken. Ligt nu in feite dat het vliegtuig vrij laat was met binnenkomst in Amsterdam. En daardoor moesten we helaas wat later beginnen met het instappen. De vliegtijd vandaag 10 uur en een kwartier. De vertrek zal zijn vandaag in de zuidwestelijke richting. Volgens door een linkerbocht richting van het noorden van het land. Verdere relevante vluchtinformatie zal gepresenteerd worden op de schermen voor in de stoel. Voor u onze verontschuldiging voor dit kleine oponthoud. En desondanks wens ik u een hele fijne vlucht. Wij zullen weer terugkeren ongeveer een half uur voor de landing. Met een actuele vluchtinformatie als mede het meest recente weer. Zoals gezegd, voor u wens ik u een hele fijne vlucht. Ik ben van de flight deck. Very good afternoon, your captain. My name is Egon Arbers. On behalf of the entire crew and the KLM, very welcome aboard. At this moment, our scheduled departure time. We're nearly fully ready. Unfortunately, we had to delay the boarding a little bit due to the late arrival of this aircraft here. Expect another 5 minutes before we will leave our stand. We'll be presented on the screens in front of your seat. During the flight, we will not disturb you with some flight information. Until about 30 minutes prior landing, we will come back to you with some up-to-date arrival information as well as the most recent weather. For now, apologies for this slight delay. In spite of that, wish you a very pleasant flight. Thank you. And ladies and gentlemen, expect to depart shortly. Shortly, please ensure your cell phones and other electronic devices switch off to flight mode and please stow away your laptops. In roughly 2 hours and 10 minutes. Now that the cabin door is closed, please make sure that all devices are in airplane mode and your large devices are now shut down and closed. Please fasten your seatbelt and make sure that all tray tables and seat backs are in a full upright and locked position for departure. Cabin crew, secure doors for departure.
Ensin mä täytyy tietää, missä mä olen kyllä. Sea Pier. Can I'm 7-2, you need your IFR clearance first, have a copy. Bravia 5-3, Charlie on frequency. We have 5-3 Charlie on frequency. RM 722, you are clear to Palma de Mallorca, Cudat 2, share departure, runway 24, initial climb, flight level 60, squawk 2104. Do that you copy.
Adam 744, repair correct. Coming ready for pushback and startup. Tower, very good afternoon. Transavia 53, Charlie. Apologies, didn't realize you were online there. Just pushed back from Charlie 16. We've copied your ATIS information, Bravo. Requesting clearance, please, to Corfu. Transavia 53, Charlie, no worries. Bravo is correct. You were cleared to, what is it, Kerkyria or something alike. Remy 1, Sierra Bravo, runway 24. Initial climb, variable 6, Sierra Squawk 31, 40. Initial climb, 6,000 feet, squawking 3140. And just say again the departure, please, Transavia 5 to Charlie. Mamma. Will be the Randy Vonchera. Romeo Echo, November Delta, India, Vonchera. Lämmitys tä pielem. Copy Randy Vonchera departure from runway 24, Transavia 5 to Charlie. Transavia 5 to Charlie, repeat is correct. Come ready for taxi. And we're ready for taxi, Transavia 5 to Charlie. So then we have 53 Charlie, when squawk is set, taxi on the point Sierra 7, runway 24 via Alpha 4. We're transponder now and Sierra 7 for runway 24. Alpha 4, transponder 53 Charlie. Amsterdam Traffic Control, KLM 722, ready for pushback and startup of it. Startup of engines. KLM 722, when clear of the Transavia Rogue 737 on your right hand side. Pushback and start approved. Information Bravo, Genage 1012. Ready after 777 cleared from our right side and facing Bravo. And could you say again the QNH for KLM 722? KLM 722, information Bravo, and the QNH is 1012, 1012. Transavia 53 Charlie via Sierra 7, runway 24, clear for takeoff, the wind 230 degrees, 1 mile. Sierra 7, clear takeoff, runway 24, Transavia 53 Charlie. Ladies and gentlemen, welcome on board this flight. While we are in the middle of this authentic Royal Delft pottery, we would like to explain this. Flight. This means smoking on board the aircraft is not allowed. This
includes the use of electronic cigarettes. Whenever the seatbelt sign is on, your seatbelt must be fastened. For your own safety, keep your seatbelt fastened and visible during the flight, even when the seatbelt sign is switched off. To release the seatbelt, just lift the buckle. If there's a sudden decrease in cabin pressure, your oxygen mask will drop automatically in front of you. Pull the mask towards you to start the flow of oxygen. Place the mask over your nose and mouth and breathe normally. Make sure your own mask is... Laulaja. Mä en varmaan, tota ei varmaan koskaan unohdeta, kun mä lauloin. KLM 722 ready for taxi. KLM 722 taxi on point Sierra 7, runway 24 via Alpha 4. Runway 24 via Alpha 4 for KLM 722. Transavia 52 Charlie, there is no further ATC available, but in the Dutch airspace, North Unicom 1-2-8 is your flight, bye-bye. Hey, it's Unicom now, 1-2-8, and thanks for the ATC, have a good day, Transavia 52 Charlie. Escape path to the nearest exit. Leave all your carry-on luggage behind and follow the instructions of the crew. Please take a moment now to locate the nearest emergency exit. Be aware, the exit may be behind you. It's almost time for the final cabin check. Please make sure that your tray table and video screen have been stowed away, that the back of your seat is in the upright position, and that your headrest has been pushed down. Make sure electronic devices are disconnected from the onboard power supply. We encourage everyone to read the safety on board. Also, good afternoon, Skyway 118, ILS, runway 27. Skyway 1188, hello, runway 27, clear to land, 23-0 degrees, one liner. On behalf of KLM Royal Dutch Airlines, we wish you a very pleasant flight. Skyways 1188, full power. Skyways 1188, passing message. Are you, do you know what the circling approach is? Say again, 1188. Do you know what the circling approach is, how to fly in? Negative. Copy. Disregard then. KLM 722 via Sierra 7, runway 24, clear for takeoff, the wind 230 degrees, well minor knots. Clear for takeoff, runway 24, KLM 722. Thank you. Dames en heren, voor de laatste veiligheidsredenen wordt u verzocht te controleren of er riemen vast zijn en dat uw bagage goed opgeborgen is. Alle mobiele telefoons moeten uitgeschakeld zijn en uw rugleuning moet rechtop staan voor de take-off. Ladies and gentlemen, for last safety reasons, please make sure that your seatbelt is securely fastened and your luggage has been stored away properly. All mobile phones must be switched off and your seatbelt must be in the upright position for take-off.
Joo, nyt on osu hyvän sää kohdalle. Tai no, niin. Cabby ready. Take off. Take off. Kalwees 118, welkom te Schiphol, taxi stand Bravo 36. Bravo 36, Skyway 118. November 6 Alpha, Laura met Hoesha van Kretelen, de wind 230 degrees, van minor loss. Direct in the Dutch airspace, Unicom 1-2, decimal 8, enjoy your flight, bye-bye. Can I'm 722, no further ATC, Unicom 1-2, decimal 8. Monitor Unicom 1-2, decimal 8 for KLM 722, thank you for your service. KLM 237, got your clearance ready. Yeah, you got it, copy. Mielenkiintoista. KLM 237, Schiphol Tower. KLM 237, will be to copy, sir. KLM 237, you cleared John F. Kennedy, Bergey van Sierra Departure, runway 24. Is your flying clear for 6, Sierra House Quark 2145. Can you just confirm the departure for me, Bergey van Sierra? KLM 237, thank you, retake is correct, come ready for pushback and startup. November 6 Alpha, welcome to Schiphol, taxi Golf Lima, at Echo 4, cross runway 18 left, and call 2, cross runway 22. Mielenkiintoista. Mitään ei tapahdu tosta. Ota rikki.
Oh, onks double rainbow? Onhan se. Onhan se double. No ei se menny. Ei se menny jostain syystä. No nyt se otti. Tähän on tullut uusi, Paxi on tullut näköjään uusi ääni. Eli tuo on Passengers addoni. Näitä. KLM on tietääkseni maailman vanhin lentoyhtiö. Oliko maailman vanhin vai oliko Euroopan vanhin? En tiedä kumpi. Rotterdam traffic sinetemetyksyliä. Oho. Se on suomalainen. Oi on suomalainen. Mikä se oli? Finnair. Se oli joku Finnair. Telttasiks jotain. Finnair. Ei varmaan montaa oo. Marko Dart, Petri Koivisto, Juha Kettinen, Joona Kuivola ja Tuomas Kuukasjärvi. Siellä lentelee. Kaikki samalla koneella melkein. Siellä painelee joku. Oho, joo. Koska tää kone lähtee? Lähti jo. Ei, mä lue vähän myöhässä, sori. Mikähän ton bussin eksperimentaalissa on, kun viikana kaikki suosittu siirtyy Devin ja XP, kun mä edes päivitetä tälle? En tiedä. Onkohan ne luovuttanut sen suhteen? Ei ne varmaan luovuttanut oo. Ei ne varmasti luovuttanut.
Vielä on nyt 22 astetta takaa. Eikä lämpöni. Hyvä. Termoroikkelis. Kuis hurise. Kiitos ihan hyvin. Mitäs Gordolle? Gordonttu. Ja tosiaan Palma de Mallorcalle mennään. Palma de Mallorca. Tuonne noin. Harjoittelet pingoa. Mitä? Harjoittelet pingoa. Onko se taitolaji? Ja sit mun täytyy mennä tuo kartta auki. Eli eli siinä olemme me, tai minä, marokukkakeppi. Pitää olla nopeat kädet, iso tussi ja luja ääni. Niin. Ne löytyy jo, mun ei tarvitse sitä harjoitella. Eli siinä ollaan me. Ja tänne olisi tarkoitus mennä. Siinä on menossa vähän muitakin näköjä. Mikäpä siinä? Belgia on siinä. Belgium. Moro Markkula. Belgia eli Hovenen Airhold, Vliegveld Hovenen. Mikä kaupunki? Small airport. Siinä on Antwerpen tuossa alhaalla. Mikä näkyy? Antwerpen. Antwerpen, joo. Lurk, lurk.
miten yön pelit menny. Yöllä oli Helsitillä melkoista peliä. Ei vittu taas kun tää kaksikko vetää täällä. Tää on kyllä... Ei. Taas tää kaksikko vetää täällä. Ei vittu sentä. Nyt näillä ei oo hot tub striimi ollenkaan. Eilen oli hot tub striimi. Hot tub. Ah, näillä on painonnostelu striimi. Mikä kaksikko, ei jumalauta. Kyllä, kyllä. Asia oli paljon, mutta mitään en ymmärrä. En miten. Ja niin Monacon GP:kin oli. Leclerc johtaa vai? Nice.
Eilen oli Prostilla muuten ihan vauhti päällä taas. Älä puhalla, sattuu! Onks ratta se? Voisko sä aina laittaa housut jalkaan? En, sattuu. Kuka sä haluutko ratta sen passeita? Sitä on vilottaa. Ei, turpa kiinni, me otetaan kiinni noista. Ei, älä sooloile nyt yhtään. Mä en tiedä, se... Se mielenosoitus oli kyllä hauska juttu. Sitä oli hauska kattella. Vaikkei siinä paljon mitään voi. Perkele siihen, et koste vittu pelikaani ja sitten toi. Hele, mitä Oulu? Missä se on? If you wish to make an additional purchase, please note that we only accept credit cards. Ja, nyt pitää mennä, ei mitään henkilökohtaista. Se uhkailee kaapua. Nyt mennään. Mä vissiin tuli kiire. Hei, piparkakku tyttö, nyt mennään. Mitä on piparkakku tyttö? Nyt on autoa. En minä tiedä, että tuli ensimmäisenä mieleen. Mulla on sinun nimeä Elisa. Mitä? Älä puhaltele siinä. Mihin tuli kiire? Mihin me mennään? Mikko Porrepäälle sateiko Niina? Mulla on just kuva, missä häntä uhkailla Assella. Ai siis oikeesti joku kaapo siinä? Missä on? Mihin? Siinä on joku puiden talo, missä on puissa. Kooka. Hei, lähetä. Ei, ei nyt. Vittu niin poiskin. Mikä se on paikka? Lähetä mulle vielä se kuva, niin mä tiedän. En piirtein semmonen moinen. Okei. Okay. Vai vittu mä. Ei, sä et koske. No missä sä vitun Sofia? Kattomaan sitä keskimaan no aluetta nyt. Se on toi... Mitä helvettiä? Kuka tolle ampuu? Ei saa sitä olla. Ei kai kukaan noin huonosti ammu. Herra jestas. Hyvin me asuttiin. Vittu ammuttiin hutiin varmaan. Jes, semmonen tuo hiekka. Muuta me vaihtaa yhä. Anna yks minuutti. Vittu mietin Putin tuon saatana polku. Ne, me men tänne päin. Tuolla toinen ja tuolla salatykön, mitkä on siellä. Missä? Siellä toisen voi salatykön ei. Kaksi kerroksia. Vie flänkkään, Flänkkä oikein. Hetkinen. Jos tota, jos nämä puolusti aluetta, niin minkä takia impro on siellä? Minkä takia
Saiko siellä olla niinku ulkopuolisia, jos on niinku puolustamassa? Saiko siihen ottaa ulkopuolisia, vittu kun ei muista sitä? No. Jos joku muistaa paremmin, niin... Tuolla rampilla tuolla missä aivan niin kuin itäisellä rampilla siitä mistä on se ykköri ja ne kaikki mistä on tehty siis tuntuu sillä juoksi yksi kaveri. Eikö meillä on vittu panoksia saatana? Ei ammuttu niin paskasti, vittu. Vittu, jopa itsiin vittua. No aivan. En tiedä, onko se vahvistus vai vaan tykiruoka. Niin. Niin. Välitä noista aluehommista muutenkaan. Eikä valita tai ei välitä prostikaan, niin kuin hän sanoo. Hei, se sanottiin, että sulla ei mitään asuntaa. Mä ilmoitin sen, mutta mulla on vähän se silläkin, siitäkin sellainen fiilis, että ne ei usko, mutta katsotaan. Joo. Mä tulin teholta aina. Tammu. Te tammu. Ne on joku sappaltava. Korjataan, korjataan. Ja ainakin pitää käydä. Oli, mutta nyt ei se mikä tuo. Mä löin. Ai Teri, jatko mä sanoin poliisiin. Todennäköisesti ainakin pitää ei, käydä. Hei, nyt no. Ihan, ei. Joka. Mä voin siirtyä, jos pitää puhua tuohon miehen. Ei tarvitse, ihan nyt siitä ihan itse asiassa hyvä. Tänne niin tulkaa lyömään adressin nimiä. Meillä on tää kolme vitun mulkkua poliisipäällikköä. Otetaan virasta. Voi lyödä, ah, kun mä saan potkut. Etkö saa, kun Jarro. Siinä on muut, tai siis sen on nimiä, mutta kaksi poliisia. Vittu, sano mun nimeä sinne. Ei, mutta... Ei, mitä pitää laittaa. Etkö saa, kun Jarro. Siinä on muut, tai siis sen on nimiä, mutta kaksi poliisia. En sano nimiä. Siinä on Jarro. En sano. Voi vitu, pers läpi. Kaikki saa laittaa. Siis siihen, että Mörkö, Kovalainen ja... Ketä yks oli? Kekäläinen. Ne lähtee virasta pois, tulee uudet poliisipäät. Voinko mä palata asiaan, niin kun mä selvitän, että... Ei tarvitse, ei tarvitse. Kun... Hän nyt jotenkin ihan luotu. Ei, kun ihan totta, nää nimet ei... Nää tehdään sinun. Anonyymi. Mutta siis nää nimet ei mene poliisille. Pitääkö henkkareita näyttää vai mitenkään? Ei tarvitse, sanot vaan nimeä. Jari Lappala. Voit se minunkin nimeä sinne laittaa, jos kerran mitä ei tarkasteta. Ja sit jos joku kysyy, niin mä sanoin, että sä vaan lisäsit sitä siitä. On. Ootko siis, nykäriä? Saanko lyödä Teri taika tänne? Oletko se sulla taika? Voitko sä jotain mekaanikon käsikirjaa? Mekaanikon käsikirjaa, kun mä yritän opetella, mitä on hyvä mekaanikko, kun ei näy vammaiset opi mitään. Kaapa on ollut sillä nimellistä. Kaapa. Kaapa. Mä kysyin Jarppiselta, että jos saadaan 200 nimeä, niin että... Kokolemme vaihtu. Ensimmäinen tuli hakea sitä Teri takas poliisin, mutta... Jotta no päälliköt nyt vittuu, niin siellä on vähän järki. Mitäs sun päästä, niin se on niin justiinsa. Joo, Kaapa ollut sillä nimellistä. Mä en tykkää, että mun nimeä lausutan tuon koko ajan, tai mun hahmon nimeä.
lausutan tuon jatkuvasti, vaikka piti olla niitä confidential. Mulla on semmonen fiilis, että mä oon ainut, joka on laittanut sen nimessä. No. Mä saan kyllä laittaa. Mä oon kielletty missä. Eikä tommonen... Ah, Flying Fox Finn. Moro. Tää nyt on vähän automaattisempi tämä Airbussin. Mennään nyt tällä. Mitäs Flying Foxi? Sulla on nyt niitä katsojakin ollut sen verran, että on lähtenyt kanava nousuun. Tulee aina 3 päivän välein suurin piirtein tulee tota striimi. Se on hyvä. Joo, kyllä. Kyllä välillä striimaan lentosimuja. Joo, välillä striimaan sitten tota Grand Theft Auton tota roolipeli. Mario Bronson. Et vähän vaihtelen niin. Tähän mulla on enemmän kyllä mielenkiintoa kuin roolipeli, mutta roolipelissä oli eilen taas ihan mukavaakin pitkästä aikaa. Niin. Niin tota. Tosiaan KLM:llä ja OLM:llä ja mennään tonne tota... Aha, siellä tulee joku. Mihin asti mä oon edes ehtinyt? Siellä menee joku. Joku mä siinä. OLM:llä tosiaan niin tonne Mallorcalle. Hyi! Bingo! No niin. Koskas Flying Foxilta tulee taas pikku pötköä. Lentelyy. On kyllä niin siisti se teikäläisen simulaattori. Tekal traffic, EV63 Fox Hotel, sir. Quebec 4, line up take off runway 27 left. Ah, huomenna. No niin. Monday Madness. Monday Madness. Traffic ET2442, line up and take off runway 26 right, Opal 5 Delta departure. Okei. Okay. Et tiedä striimatko sitä huoltohommaa vai? Koodailet vähän juttuja. Jaha, jaha. Jotain tulossa, jotain uutta. Hyvä tietää, hyvä tietää.
Niin, kyllä. Ryömii jossain siellä. Paneelien takana ja laittaa. Niin, niin. Pitäisikö unirytmi kehittää? Pitäis. Nyt MIPistä pitää First Officerin EFIS vaihtaa. Okei. Okay. Onks jotain vikaa vai mikä? Onks siihen tulossa joku vaihtoväli vai mikä? Pro. Aron rotar. Okei. Niin. Kuulostaa monimutkaiselta, mutta ilmeisesti sulla on jo jotain haisua, että miten hoidetaan. Joo. Okei. Okay. Hakee jostain. Toi haki toi semmonen tyyppi, että mä ketä kun katsellut mun striimejä, niin tuli kyselemään muuta kaikkea ja neuvoja ja sun muuta ja tota hän osti 80 torista sen
sen kaasukahva. Ei ollut mikään paha hinta, se oli vähän käytetty jo. Mä ostin itse verkkokaupasta. Ai on. Nice. Huomasitteko se Captain Sim, mikä helvetti nyt onkaan, Captain Sim meni ja autohosti on siellä stream managerissa, mikä hetkinen, creator dashboardissa ja sit siellä on se hetkinen. Lähettäjähylly. Aha. Kävin edellispäivänä verkkokaupassa, hakee proteiinivitamiinia ja kävin vessassa. Onko erilainen? Oot erilainen nuori, kyllä. Sä saat olla ihan mitä sä haluat. Kiitos, kiitos, kiitos. Niin mä olin sanomassa, mulla oli juttu siitä Captain Simistä, joka... Eli Captain Sim on ilmeisesti jonkinnäköinen... Tällainen niinku... Onko se tiimi vai onko se yksi tyyppi? Captain Sim on se, niin tota... Ne kehitti tähän peliin, tähän simulaattoriin, ne kehitti tämän Boeingin 777, eli 777-200, oliko se sitten ER-koneen, ja ne laittoi siihen jonkun hintalapun, 20-30 euroa, mitä se nyt sitten mahtaa ollakaan, ja sitten kun Sakki osti sitä, ja ne alkoi tekemään siihen noita laiveröitä, eli näitä teippauksia. Niin se päättyi sitten, että ei näitä ei niinku tehdä heidän koneeseen, että
niinku ilmatteeksi kenellekään. Että et me ruvetaan, me nostetaan kanne siis syyte jokaista sellaista henkilöä kohta, joka tekee tälle jonkun tämmöisen teippauksen ja jakaa sitä netissä. Ja myöskin ne sivustot, jotka jakavat siis koneisiin, niin ne on niinku tehnyt legal requestin, että näitä ei saa jakaa, näitä teippauksia maalauksia näihin koneisiin. Siis ihan käsittämätöntä. Se olisi niille ihan loistavaa, siis että he myy koneen. No mitä siinä on? Ei siinä koneessa ole varmaan mitään teippauksia mukana. Ja sitten Sakki tekee niihin teippauksia, lentää sillä, ostaa sen koneen ja lentää sillä ja käyttää sitä. Mut ei. Niin nyt kun ne veti tämmösen, niin mä veikkaan, että ihmiset on ihan raivoissaan, siis koko yhteisö on ihan raivoissaan. Eikä ne enää osta tätä konetta. Eikä osta varmaan mitään, mitä tämä studio tekee. Et kun me mennään nyt katso täältä parasta pojat, mitä vittua? Terveisiä Vattonen. Vittu, mun jotenkin arvasi, että se oli Vattonen. Täällä on siis, kun sä menet katso täältä Aircraft Libraries, Boeing ja se oli 777-2. Niin täällä on this category is the third party aircraft Boeing 777-200ER by Captain Sim. Due to a legal request, these downloads are not available anymore. Eli näitä ei voi ladata. Unavailable due to legal reasons. We have received a legal complaint by the aircraft developer Captain Sim that no longer allows us to make available libraries for the aircraft. We deeply regret this decision, but unfortunately, neither we nor the creator of this library can do anything about it. Että semmonen. Ainakin laitan boikottiin tommosen paskalafkan koneet. Toivottavasti eivät tee enää yhtään mitään. Et nää varastosta hyllyy. Nyt on permit. Niin, Captain Sim trying to sue creators for publishing. No niin, kiitos Draw. All free libraries for the 777 Captain 3 must be published via ACE only. No one is allowed to publish the free libraries elsewhere. Semmonen. How stupid can they be? Do they seriously still do not understand how the internet reacts to this kind of behavior? Aivan oikein. Ihmiset rupee oikeesti rähjää tommosesta. Ei hyvä. Ei hyvä. Ei ollenkaan hyvä. No. Joo, kyllä. Kyllä. Tuo näen painajaisia.
Niin tuoppu, niin tota... Se on, ne on taas loppu joka paikasta. Täällä on niinku Oulu, Raisio, Pirkkala, Helsinki. Niin täällä on kaikista tää kaasukahva, niin... Loppu. Tai ei vahvistettu, eli ei sitä sit varmaan oo, et... Loppu on.
Aha, mistäs täällä puhutaan? Ikka MR, kiitos followista. Overilta löytyy. VR. Totta, katsotaan vähän missä me ollaan edes. Etelä-Ranska. Vattonen varastopoika. Varastopoika Vattonen siellä. Joo, se ei ollut ihan onnistunut. Guys, welcome back to the channel. In today's video, we will not be taking a look at the Captain Sim 777-200ER for Microsoft Flight Simulator, or at least more specifically, we will not be taking a look at the product itself. So, fair warning on that one, if you are looking for an aircraft review, I'm afraid this probably won't be the video for you. That being said, if you are considering purchasing the product, I would at least consider hanging around for a minute or two, whilst I explain what the product is actually comprised of.
There's certainly a big buy beware when it comes to the Captain Sim 777. So during this video we'll be discussing the product. In particular, we'll be looking at what the Captain Sim 777 offering provides, what you'll actually be getting for your money. We'll also discuss the, if you like, ethical decisions made by Captain Sim in delivering such a product, and ultimately, of course, whether the product actually looks to be any good. We'll also touch on the overall trend that seems to be developing somewhat within Microsoft Flight Simulator add-ons, and now even seems to be affecting some of the larger, more established developers. So, for those of you who aren't aware, Captain Sim have just released their 777-200ER for Microsoft Flight Simulator. I think it's fair to say that a lot of people were looking forward to the product, especially given that the PMDG 777 is probably still a long way off. Captain Sim certainly don't have the reputation of PMDG when it comes to their aircraft, but many people I'm sure would have been happy to see a stopgap 777 offering within the sim. As far as my own personal feelings around Captain Sim go, I have to say I've actually always enjoyed their products. Are they perfect? No, for sure they aren't, but they have always produced some really nice visual quality models with generally decent systems, and they've also produced some nice aircraft that very few other developers seem to touch on. I, for example, loved their 707, 727 and 737 back in the days of FSX. I do feel, however, that as time has gone on, Captain Sim have started to lose their way a little bit. Once upon a time they produced decent and very reasonably priced products, but over the last few years they've been releasing increasingly expensive products and breaking them down into ever smaller constituent parts. For example, if you want to buy their 757 and have all of the available models and engine variants within your sim, you'll need to buy 5 or 6 separate packages, with the base pack setting you back between $75 and $100, and the additional modules ranging between $20 and $50. All up, to own their 757 in its entirety, you're going to be looking on spending around $200. Now, admittedly, this is the only quote-unquote high-fidelity 757 available within P3D, and I do appreciate additional airframe models and engine variants, especially if they're done well, do constitute extra work for the developers. However, $200 for an add-on aircraft is a really substantial amount of money, and personally I don't feel like the product value justifies that. Now, I'm well aware that Captain Sim are not the only ones to do this. PMDG also have a similar pricing structure, and whilst, again, I can't say that I agree with everything that PMDG have done over the last couple of years, they are at least producing products of the very highest quality. Anyway, why do I mention all of this when we're talking about the Captain Sim 777 within Microsoft Flight Simulator? Well, the Captain Sim 777 is retailing for $30, and essentially all you'll get for your money is a reskin of the default 747. That's right, to be clear, the Captain Sim 777 is a shiny new exterior and interior model, and whilst, as you can see from the screenshots during this video, they have done an absolutely lovely job with the aircraft in that regard, the rest of the aircraft essentially uses the guts and the systems of the default Sobo 747. To be fair to Captain Sim, they do make this clear on the product information, but I have to say, for me, I still think it's an incredibly disappointing decision, especially from a larger established developer like themselves. I'm disappointed really not just in principle but also in actuality, as I was initially quite looking forward to reviewing the aircraft, taking it on a quick hop somewhere, perhaps in a jet with a bit more fidelity and reliability than the default aircraft I was hoping, and also pretending to you guys that I have some idea what I'm doing in the Boeing. But overall I came to the conclusion that I don't want to purchase the product for a number of reasons. Really, I don't want to encourage this sort of behaviour from a developer. Firstly, I think what Captain Sim have done here is frankly quite lazy. I don't really want to buy the product purely based on principle, as I say. I've seen their argument that a full fidelity 777 would take years in the making, and this is an offering really for those who want to fly the aircraft in the meantime. Fair enough to some degree, but even by that standard they've still been very lazy and neglected to harmonise really any of the discrepancies between a 747 and a 777. For example, on the fuel systems page, the system diagram still showing 4 engines as opposed to the 2, of course, on the 777. Certain cockpit switches as well won't give you the desired state for the 777 systems, instead simply replicating the systems of the default 747. Niin, eli se on ihan täysin details like the MCDU status page still maalattu showing vaan a 747 instead of a 777 designation.
laiskasti tehty ja sitten vielä hintalappu päälle ja vielä kieltoja päälle. Ette maalaa meidän maalausta. Että semmonen meininki. Kyllä on paskamakuja nyt. Moro-reisäkin. And this would be much more acceptable if the Asobo jets weren't plagued by issues themselves. As we know though, the Asobo jets have fairly basic systems. Eli he ottaa jotain, kopioi, laittaa siihen uuden skinin päälle. Ja he laittaa sen myyntiin. Mut sit kun joku tekee, että me voitais tehdä ilmatteeksi teidän skinin päälle niinku noi maalaukset. Ei. Ei käy. Ja tää on niinku tää. Mitä tässä on käynyt? Obviously, there has been some absolutely excellent efforts from the community to improve the default jets. The fly-by-wire mod, of course, brings to mind, and perhaps more permanently. You might be thinking or hoping that you can use the salty simulations mod to improve your captain 777, but in fact, the two are not currently compatible, and you will also. Oliko tähän tulossa? Eikö niitä nyt jo ole? Mä en tiedä. Mä en tiedä montako niitä on ja when we have teams like fly by wire and salty simulations putting in their own time and hard work for absolutely no remuneration and producing in many respects a better effort and quality of product than an established developer. There really does seem to be a developing trend sadly within Microsoft Elin sisällä. Of many developers putting out rushed en usko ainakaan. En tiedä. En oo kuullut mitään. Puhuja. Now, as always, I'm not going to say that you shouldn't buy the product. If you love the 777 and can't wait to get up in the skies in one, then that's great. However, once again, just be aware that you will most likely be encountering all of the same issues that you would in the default 747. Personally, I'm not even against the reskinning idea per se, in principle, but I am against charging as much as some full products for the privilege. If Captain Sim had been offering this at $10, maybe even $15, then I may have come to a very different conclusion. I certainly would have picked the product up and reviewed it. $30 though, you're well on your way at that point to purchasing the Aerosoft CRJ, which I'm sure I don't need to state clearly received infinitely more care and attention from the developers. And as such, personally I would like to reward the developers who are continuing to give me good value for money, and steer clear of the developers who seem to be embracing the current trends that we see. Ultimately, I think I've already made it clear, but I'm really disappointed in this move from Captain Sim. I somewhat expect this sort of behaviour from some of the newer and smaller developers that have been coming onto the scene recently, but not from a large established developer, and one that, as I say, I have enjoyed the products of over the years. I know it's a cliche, but if something is worth doing, it is worth doing right. I really hope that this trend doesn't continue within Microsoft Flight Simulator, though sadly, I can't see any reason why it won't. Anyway guys, rant over. As I say, I'm not planning on reviewing the product, however, if you do think you'd like to see a review, then let me know down in the comments, and if there is enough interest, I'll take one for the team and review it accordingly. Hopefully at least, if you were planning on purchasing the Captain Sim 777, then you are now a little bit better informed as to what you're actually getting for your money. Obviously, this wasn't the most cheerful and interesting of videos, but once again, I do hope that you found it to be of use. If you did, please consider giving it a like and subscribe. Buyer beware. If you have any comments or questions for me, päättäkää itse, ostatteko. Jees. Jos Fattonen tiedät jotain huhuja, niin mä en kyllä tiedä, onko semmoista tulossa. Uramoodi. On se ihan kiva.
Sä teet kanssa. Okei, siis kehitäksä semmoista vai? Vai miten? Se on aika siisti kyllä. Okei. Ei kannata odottaa vielä hetki. Okei, selvä. Noniin. Ensi viikko. Pistät viikossa, niin se on ihan hyvä. Sitten me ollaan tyytyväisiä. Me ei suututa. Se on viikossa valmis. Dames en heren, we gaan nu beginnen met het serveren van dranken. Naast koffie en thee hebben we ook frisdranken, verschillende sappen en een aantal alcoholische dranken. Ladies and gentlemen, we are starting to serve drinks. Besides coffee and tea, we also have soft drinks, several juices and a few alcoholic drinks. Thank you.
No työ, Follovi. Kiitos, varastopojat. Kyllä, mä lähden testaamaan ainakin. Kyllä, Flying Fox. Lentosimulaattorini. Harrastajia on vähän, joo. Tai suhteessa vähän muihin. Mutta tota, sitäkin fanaattisempia ja niinku yksityiskohtaisempia ja on itsekin huomannut tän.
Pikku tuuli. 90 solmu. Kerropa mulle Flying Fox Finn, minkä takia noissa metartiedoissa on aina kaksi tota lämpötilaa ilmoitettu. On niinku 18/13 on tässäkin tapauksessa. Onks toinen niinku ylin ja toinen alin lämpötila? Ah, niin se oli, joo. Viewpoint. Joo, okei. Okay. Joskus 15 vuotta sitten kikkailin, laski Cessnan poikittain laskuun Pirkkalan kiitotielle. Ai niinku oikeesti voi. Ei, kun simulaattori 80 solmu. Joo, niin mä meinasinkin. Pirkkalassa pikku puhuri.
Dames en heren, we zijn begonnen aan de daling naar onze bestemming. We verzoeken u terug te keren naar uw stoel en uw bagage op te bergen in het bagagecompartiment boven u of onder de stoel voor u. We zorgen vanaf dit moment geen gebruik meer te maken van elektronische apparatuur. Dank u wel. Ladies and gentlemen, we are descending to our destination. Please return to your seat and store your luggage in the overhead compartment so underneath you see the front of you. Also, please do not make any use of electronic devices anymore. Thank you. Joo. Niin, niin, jos ne on lähellä toi... Joo. Okei. Okay. Olisikohan tää simulaattori niin fiksu, että se kans loisi tonne tommosen... ...sumun. Ei oo ketään paikalla. Palmalla. Palma de Mallorca. Ei sit. Joo. Aivan.
Moro maestro. Joo. Sujunut ilman mitään takkuiluja. Paitsi lähdössä ei oikein seurannut tota. Autopilotti ei suostunut lähteä seuraamaan tota lentorataa. Flight pathia, mikä on waypointtien suuntaan, vaan lensi suoraan. Mikä oli vähän tietysti outoa, mutta kyllä siitä sitten. Harvemmin tässä tulee mitään, paitsi laskeutuessa ja nousussa. From the flight deck, this is your captain speaking. We're going to be beginning our descent shortly. We're trying to do our best to make sure we bring this thing nice, smooth and on time for you folks back there. Tuo sinistä ylhäällä ja alhaalla, onko me väärinpäin vai mikä tää? Juu. Ladies and gentlemen from the flight deck. It's your captain speaking. We'll be shortly starting our descent to our destination. Päksiä, päksiä. Mä tulin jo yhden stepin. Mä jäin tähän 15 000. Se oikee niinku laskeutumiskulma, se descent, niin sitä mä en oo saanut vielä niinku, oon muutaman kerran saanut sen täysin nappiin sopivasti, mut välillä mä oon liian aikaisin, välillä mä oon liian myöhässä, että sit mä tuun jarruttelemaan spoilereilla. Se on vähän semmoista hakemista. Tensäks, kiitos paljon followista. Osti lipun. Tälle lennolle vai? What a fool.
Hyvät matkustajat, täällä puhuu kapteeni. Näyttää siltä, että olemme hieman etuajassa perillä, joten laittakaa, kiinnittäkää turvavyöt ja nostakaa pöydät yläasentoon. Myöskin nostakaa istuimet yläasentoon. Älkääkää enää menkö vissaan. Kiitos. Kiitos. Martin ja Vertin bisnekset on semmoset, mihin minä en näppejäni laita. Martti ja Vertti on semmoset roolipelihahmot tuolla Helsitillä, jotka pyörittää semmoista vedonlyöntibisnestä. Noituri. Mikä noituri? Aa, noiturit. Aa, näitä. Witcher. Hyvät matkustajat. Joo. Mä oon aina roolissa. Se ois siisti. Ois siisti. Siihen vaan semmosia filtreitä päälle, niin...
What the? Vähän vesi noussu. On kyllä se kohta piirty. Voice Mod Pro on yksi, kyllä. Clownfish on tää. Clownfish on tämä, millä mä puhun, tämä, tämä radioääni. Clownfish on ilmanen. We're not landing to Amsterdam, Schiphol. What the shit? Et kuitenkaan haluat tuon vuoren seinään vetää, et tota...
Ei, tää on vaikea. Palmer traffic, this is Ryanair 2504. We're making final turn for 10 mile approach, runway 06 left, that's Palmer traffic. And Palmer traffic, Ryanair 2504 is fully established inbound 06 left. That's Palmer traffic. Yep. Ja ne onkin finaalissa jo noin. Aha, nyt tää alkoi kikkaile taas. Mun mielestä ihan kivan näköistä. Two thousand five hundred.
2500. Palmer traffic, Ryanair 2504, we have vacated 06 left. Palma traffic control, KLM 722 established on localizer for 06 left. Ryanair 2504 texting for M gate Mike, sorry, via link gate Juliet. Palma traffic control, KLM 722 on 10 mile final approach to runway 06 left, Palma traffic. Unlikely event of an evacuation, leave all your carry-on luggage behind,
1000. Hundred above. Minimum. Four hundred. 300.100. 50. 40. 30. 20. 10. 5. Palma Drift, 2J40. Lining up on the continue? Yeah. Remember to use caution when opening the overhead bins. Items may have shifted during the flight. If this is your final destination, we thank you for flying with us and we hope to see you again. Palma Traffic Control, KLM 722, vacated runway 06 left. Palma Traffic. Tää tarvii kyllä. Joo. Niin tarvitaan ilmoittaakin. Tää tarvii. Tää tarvii vielä kyllä. Siis mua harmittaa, kun tulee tommoset frame droppia niinku tohon loppuun. Kaikkein kriittisin kohta, niin siihen kohtaan tulee. Se niinku saattaa kustaa montakin asiaa. Että mulla on aika tehokas näytönohjaan JNE systeemit, muut systeemit, niin silti vaan tää niinku ei oo ihan optimoitu joka niinku joka kaupungin ja joka mantereen osalta. Et joissain toimii täydellisesti ja joissain sit on semmoista stutteria. Mut ei se mitään, koitaan pärjätä tällä nyt ja mä toivon, että niitä optimoitais.
Tekee joo, mutta tietysti OBS:llä vähän enemmän sit vielä syö tehoja, mut ei se joka paikkaa, et. Tässä varmaan hommataan ihan erillinen kone, joka striimaa. Sillä siitä pääsis. Sillä siitä pääsis kyllä. Captain Crew, disarm, slide, and course check. Dames en heren, we staan geparkeerd. U kunt over enkele ogenblikken beginnen met uitstappen. Kijk dan nog even goed in de bagagevak en in de stoelzakken voor u, zodat u geen persoonlijke eigendommen bij ons achterlaat. And ladies and gentlemen, we are parked. You will be able to disembark in a few moments. Please check the seat pockets in front of you and the overhead luggage compartments. Make sure you don't leave any of your personal belongings on board. Et se just, että ne on tehty osa silleen nopeasti vaan. Joku pikakenttä, varmaan joku paketti. En tiedä. En osaa kyllä sanoa. Kyllä tähän on nähty vähän vaivaakin. Mutta kyllä jotkut vähän niinku lakaa. Tää lakaa enemmän kuin Amsterdamin kenttä kiireisenä päivänä sateessa ja sumussa. Et niinku
Sitä mä vähän ihmettelen. Jätäkin tulee joku. Jep. Rullaustien valot on tosi oudot. Joo. Et melkein kun lataa jonkun pelaajan tekemän. Modatun kenttä. Niin siitäkin tulee niinku kaunis ja parempi. Jees. Mut hei. Siihen kohtaan. Sehän menee vauhdilla. Joo, ne on noita tietokoneen generoimia noita lentoja. Tai olikohan toi pelaaja? Ei, kyllä se on pelaaja toi. Toi on pelaaja. Joo, se meni vauhdilla kyllä. Kyllä täällä kaikki näkyy. Mut hei. Mun on pakko nyt lähteä laittaa ruokaa. Nauttii sunnuntai-iltapäivästä. Tai no, alkuillasta ja... Tämmönen striimi tällä kertaa, tämmönen lento tällä kertaa. Pikkuinen pyräydys. Melkein 3 tuntia. Itse asiassa tasan 3 tuntia 30 sekunnin kuluttua. Ja siihen kohtaan meikäläinen lyökin sitten striimin kiinni. Ja kiitos Flying Fox Finn ja kiitos muutkin, kun pisti followia kehiin ja tuli tänne juttelemaan ja viettää aikaa. Heippa. Heippa Mini. Oliks Minimehi oli täällä alusta loppuun? Heippa. Sinne sammu. APU. Ja ihmiset on pois kyydistä. Turvallisesti. Niin kuin aina, kun meitsi lentää. Se on morjes.